Onko sinullakin hartiat jumissa? Särkeekö niskaa ja alaselkää? Paheneeko kipu, kun nukut, istut töissä tai ajat autoa? Tuntuuko sinustakin, että ryhtisi painuu herkästi kumaraan? Nyt ongelmaan on ratkaisu. Tämä on Perfect Backrest, ortopedinen selkätuki, joka tukee selkärankaa ja hieroo lihaksia. Se pitää asennon ryhdikkäänä ja lievittää niskan, hartioiden ja selän lihasjännitystä. Selkäkivut häiritsevät helposti yöunta. Perfect Backrest -selkätukea voit käyttää myös venyttelyyn. Asetu makuulle, hengitä syvään ja rentoudu. Hellävaraisen venytyksen ja pehmeän hieronnan yhdistelmä auttaa rentoutumaan. Huono ryhti on pahaksi terveydelle. Käytä Perfect Backrestia työtuolissasi. Kun istut suorana, näytät ryhdikkäämmältä ja jaksat paremmin koko pitkän työpäivän. Kiinnitä Perfect Backrest auton istuimeen ja istu mukavasti ratin takana. Rentoudu ja nauti automatkasta. Haluatko ihanan selkähieronnan? Nojaa vain taaksepäin selkätukea vasten, liikuta vähän vartaloa ja anna hierontapisteiden rentouttaa selkärangan jännittyneet kohdat. Saat rentouttavaa akupainantaa milloin vain haluat. Perfect Backrest on patentoitu ja ergonomisesti muotoiltu selkärangan mukaan. Vahva ja joustava materiaali takaa maksimaalisen tuen ja mukavuuden. Iskua vaimentavat tuet, ilma-aukot, sivutuet ja 16 hierontapistettä takaavat, että istut mukavasti ja saat samalla rentouttavan hieronnan. Todella mukava. Kokeile sinäkin.